junan kotilaan. Jos otan vaniljaa, minusta tulee jonain päivänä presidentti. Ja jos otan mansikkaa, jään bussin alle! No helppo juttu, älä ota mansikkaa! Et taaskaan tajua! En tiedä, jääkö bussin alle mansikkaa jätkin takia! Tarkoitan vain, että valintojen kaikkia seurauksia ei voi ennustaa! Nyt kyllä maistuisi jäätelö. Sanos muuta! Jos teillä on aikaa, valmistelen pienen havainnollistavan esityksen.